Joo, 11.15. Lauantaina. Täällä aurinko nousee noin. Aika jännän näköinen. Se on melkein kuin kuu, mutta kyllä taivaanranta tuolla loivottaa. Niin kylläkään se täytyy olla aurinko. Se on jännä juttu. Miten se nuo, eikä ne kuu ja aurinko nouse samasta paikasta. Aivan mahdottomalle tuntuu. No niin on. Kyllä näkyy hienosti tuo auringon nousu. Se on jännä ilmiö siellä, kun se tuolla tuota näyttää niin kuin se olisi kuu, mutta se onkin aurinko. Ja tuolla se sitten kuitenkin tästä, se taitaa päivä selkeä. Niin se oli varti yli 11 vasta kello. No niin oli, lauantai oli se 28. päin. Hui, Toppila, Harbour, jee. Yeah. Joo, kello 12.50. Marraskuun 28. päivä, kun mun täällä sulattelin, se vähän oli pikkusen jäätynyt tuo inverteri. Täällä katon tätä auringonlaskua. On se, että jo kello vielä yhtä, niin nyt se painuu tuonne tuota metsän reunan taa. Tuolla se on se varsinainen kotipaikka. Tuo se painuu tuo. Männikön taakse. Joo. Niin se tekee. Ja saa nähdä, nähdäänkö me sitä enää sitten ennen kuin tammikuun. No, näin on auringonlasku aikaa Toppilassa näin. Niin, koronakävelyllä täällä Nallikarin maisemissa. Hieno auringonlasku. Tosi se laskeutui jo tuolla Toppilassa. Se ei ollut vielä yhtä ihan, kun se aurinko painui tuohon metsäreunantaan. Tältä näyttää täällä taivaanranta, täällä Nallikarin tienolla. Paljon ihmisiä on kävellyt, ne on koronakävelyllä, näin on. Näin on täällä sievä auringonlasku, kello siinä onko tuolle kahden tienolla. Siinä käytiin silloin Toppilassa kattoo sillä terassilla, niin oli, kello oli tuota, silloin vähän vaille yksi, kun se painui sen metsän reunan taa. No niin, näin täällä ihmiset on koronakävelyllä. Näin on. Hienon näköistä. Joo, kello 14.10, sanoo Leen. Hieno. Tämmönen usvainen auringon lasku on täällä Toppilassa. Näin näyttää. Katsotaanpa vielä tänne päin. Täällä on, tuolla on se ravinteli tuo. Tuolla ja tässä on Leena tyttö, me ollaan kävelemässä. Näin täällä ja paljon väkiä on tuolla Möljän päässä, tuolla majakaseutuvilla. Ja tuolla näyttää jännästi, siellä on kuule riutunkarin nuo tuulimyllyt tuolla taivaanrannassa. Ne on niin kuin ilmassa, siinä on tuo raaseli eessä tuo saari. Sieltä ne jännästi näkyy. No näin on, sievä on maisema, utuune, ustu, mikä tämä nyt oisko? No hienoa on joka tapauksessa. Onko tuo saari vai onko tuo laiva vai joka tuo? Siellä on kuule saari ja se on se majakka siinä. Ja majakka, siellä on majakka. Sitten siellä on ne Hermanin karit ja siellä on niitä saaria. Sitten siellä on kaukana, siellä on se Hailu. Tuolla on Olusalo, tuolla. Joo. Joo. No niin. 14.22 on kello ja tultiin tänne kotirantaan. Kotirannan näkymä on näin hieno täälläkin vielä, vaan kyllä se aurinko käytiin katsoa sen Nallikarin reissun, niin sinne se laski. Näin se teki. Hieno näkymä.